No hei, tässä tutustutaan Optiman käyttöliittymään ja lähdetään liikkeelle siitä, että mennään ensinnäkin sinne Optimaan sisään. Eli tuonne osoiteriville optima.omk.fi ja enter. Ja tässä kirjaudutaan sitten omilla tunnuksilla ja salasanoilla ja kirjaudutaan sisään. Ja Optima avautuu tämän näköiseen tilaan ja ruvetaan tutkimaan nyt, mitä täällä yleensä on. Täällä ihan ylhäällä oranssilla pohjalla on ensimmäisenä vaihda ympäristöä, ja jos näitä ympäristöjä on useampia, niin täällä on mahdollisuus niitä vaihtaa. Tässä on esimerkiksi yksi, joka ei ole enää käytössä, eli meillä on tällä hetkellä vaan tämä yksi ainoa. Ja seuraavaksi täällä ylhäällä on haku, joka tarkoittaa sitä, että tässä voi etsiä objekteja hakusanalla. Ja tähän tulee sitten kaikki kyseisen käyttäjän objektit näkyviin. Haku on myös mahdollista kohdistaa viesteihin valitsemalla täällä kaikki viestit. Ja seuraavaksi täältä ylhäältä löytyy ohjeet. Siellä on käyttöohjeet suomeksi ja ruotsiksi. Ja sitten erityyppisiä ohjeotsikoita, mutta myöskin tämä Optima PDF-ohjeet, joka sitten kattaa aika kokonaisvaltaisesti tuon ohjeistuksen. Alempana on myös ohjeet englanniksi. Ja vielä täällä ylhäällä on tämä Finn meillä, eli tämä on kielenvaihto. Tässä on mahdollisuus vaihtaa tämä Optima-ympäristön kieli, ja vaihtoehtoja on ihan mukavasti. Auttaa varmaan paljon ulkolaisia opiskelijoita. Ja sitten uloskirjautuminen täältä poistu-nappulan kautta. Tässä vähän alempana on tämmöinen salkun kuva, ja se on käyttäjän oma portfolio. Se johtaa tämmöiselle kyvyt.fi-sivulle, joka toimii siis yhdessä Optiman kanssa. Salkun vieressä on ilmoittaudu kuvake, ja kun sitä klikkaa, niin avautuu näkymä, josta selviää kaikki sellaiset työtilat, joihin ilmoittautuminen on käynnissä. No sitten tässä vasemmalla on tämä varsinainen työskentelytila, ja tässä heti ensimmäisenä on tämä aloitusnäkymä, eli kotinappi. Ja kun sitä klikkaa, niin päästään tähän samaan näkymään, joka on silloin, kun tänne kirjaudutaan sisään. Sen vieressä on oma tila. Kun sitä painetaan, niin tulee näkyviin oman tilan työkalut. Sieltä löytyy käyttäjätiedot, uudet ja muokatut. Siellä on kalenteria, omia opintoja, omia viestejä, materiaaleja. Täällä on myöskin henkilökohtainen kansio, johon voi tallentaa ihan omia henkilökohtaisia tiedostoja. Ja tämä omat dokumentit taas listaa kaikki ne dokumentit, joita käyttäjä itse on tänne tehnyt. Ja täältä päästään näppärästi takaisin työtiloihin, kun klikataan tuosta. Ja sitten tässä on näitä hammasrattaan kuvia, ja Optimassa tämmöinen hammasratas yleensä tarkoittaa aina asetuksia. Tässä tapauksessa ympäristön hallinta, ja kun siitä klikataan, niin avautuu tosiaan näkymä, jossa on infoa. Ja sitten täällä oikeassa reunassa on vielä ryhmät, joka tarkoittaa sitä, että siitä avautuu näkyviin kaikki täällä meillä Optimassa olevat ryhmät. Täällä on myös mahdollisuus luoda uusia ryhmiä ja myöskin poistaa niitä. No sitten vielä tässä ylhäällä löytyy nuolinäppäimet, ja niillä voi kaventaa tai leventää tätä vasenta palkkia. Tässä alhaalla on työtilat ja heti sen vieressä hammasrattaan kuvaa, josta pääsee muokkaamaan ja katsomaan omia työtiloja ja myöskin arkistoituja työtiloja. Ja sitten tässä alhaalla
alkaakin näkyä nämä työtilat. Nämä on merkattu sillä lailla, että S2011 tarkoittaa syksy 2011, eli siellä on sen ajan optima työtilat, ja tässä alempana on sitten syksy 2012. Täältä löytyy kaksi työtilaa, verkko-opetus ja oma testikurssi. Ja klikkaamalla haluttua työtilaa tuo työtila avautuu. Ja myöskin työtilalla on tämä hammasratas, eli sieltä päästään muokkaamaan ja katselemaan näitä työtilan asetuksia. Siellä on mahdollisuus määrittää aloitussivua ja niin edelleen. Objektien järjestystä, kansioiden järjestystä ja jäseniä, eli myöskin tämä jäsenten liittäminen kurssille tapahtuu täältä. Eli tässä oli pääpiirteittäin tämä Optiman käyttöliittymä. Siellä on vielä sitten toki paljon muita toimintoja ja ominaisuuksia ihan objektikohtaisestikin. Mutta sieltä tutkimaan vaan.